Jännittäminen on se, mistä suurimmassa osaksi tulee aina kysymyksiä, että miten mä voisin hillitä mun jännittämistä ja miten mä voisin pärjätä mun jännittämisen kanssa ja näkyykö mun jännittäminen ulospäin ja kaikki. I guess I'll just shut up and sit down. It was terrible. I knew it. Hey, that was neat, Marty, but don't be so self-conscious about it. Self-conscious. That was my trouble. Mutta nyt tulee niin kuin se hyvä uutinen tässä. Et jännittäminenhän on itse asiassa tosi tervetullut reaktio ja se on hyvä asia. Koska tämä on ihan tutkittu juttu. Jännittäminen ja innostuminen on sama asia. That's a rather simplified suggestion of a complex mental process. But you get the idea. Jos ajatellaan sitä, että miten meidän kroppa reagoi siihen jännittämiseen. Hengitys tihenee, tuntuu, että sydän hakkaa niin kuin 1100, kainalot hikoo, suuta kuivaa, pupillit laajenee. Tavallaan me valmistaudutaan joko pakenemaan tai taistelemaan. Niin mehän voidaan ajatella, että just tämä fyysinen reaktio, mikä tulee siitä jännittämisestä, niin jos sä oikein niin kuin mietit sitä, kun sä oot innostunut jostain, niin se on se sama asia. There was an idea. Would it work? Et ainoa ero innostumisen ja jännittämisen välillä on se, että innostuminen on positiivinen tunne ja jännittäminen on negatiivinen. Eli silloin on kyse siitä, että miten me ajatellaan, miten me tulkitaan joku tilanne. Eli me voidaan feikata sitä. Control of emotions can be gained by understanding the stimulus response pattern. Me voidaan tehdä semmoinen itsesuggestio ja ajatella joka kerta, kun me mennään esiintymään, että vitsi, mä oon niin innostunut. Mua innostuttaa tää juttu ja mä oon niin ihan mahtavaa päästä tonne. Niin kokeilkaa sitä ensi kerralla. Aika mälsää mennä esiintyyn silloin, että jos sä oot tosi flekmaattinen, niin siitä ei oikein tule mitään. Ja jos sit on tosi väsynyt ennen sitä H-hetkeä, kun sä oot menossa sinne lavalle, niin silloin kannattaa ottaa jotenkin irti siitä jännityksen innostumisen tunteesta niin, että vähän lisää vielä sitä adrenaliinia, että sä voit vaikka hyppiä paikallaan ja jotain, vaikka mä teen joskus tätä ilmanyrkkeilyä, että sit tulee vähän sellainen, että nyt ollaan niin kuin, että siinä on vähän tämä fight or flight -reaktio tulee niin kuin parhaaseen käyttöön näin. Under control, your emotions can make you healthier and happier. Ja nyt sitten, kun ollaan pystytty jo tsemppaan itsemme siihen, että ollaan innostuneita, niin sitten mietitään vähän muita asioita, mitä kannattaa tehdä just ennen H-hetkeä. Siinä vaiheessa, kun me mennään, ollaan just menossa lavalle, on ehkä 5 minuuttia aikaa. Aika tyypillinen tapa on ruveta siinä sitten kelaan, että mitä mun piti sanoa. Mikä se oli sillä slaidilla? Vitsi, kun mulla ei ole konetta. Se slaidilla 3 oli se. Mä en ikinä muista, se oli se ydin, se oli se juttu. Vitsi, mä en muista, mikä se on. Of course you've gotten into the habit of not being prepared. And now it's a little late, isn't it? Se johtuu siitä, että me ollaan liikaa pään sisällä. Että me kelataan sitä liikaa. Ja silloin voi just käydä niin, että sit kun sä menet sinne lavalle, niin sit sä oot ihan silleen. Silloin kun ollaan menossa lavalle, niin silloin ei enää kelailla sitä, että mitä mun piti sanoa. Vaan silloin luotetaan siihen prosessiin. Luotetaan siihen, että me tiedetään jo, mitä meidän piti sanoa. Me ollaan valmistauduttu hyvin. Ja siinä vaiheessa meidän tehtävä siellä lavan takana on keskittyä muihin asioihin kuin itseemme. Se on hirveän vaikeaa, koska me lähtökohtaisesti halutaan aina ajatella itseämme. Me voidaan ajatella vaikka sitä yleisöä. Se on aina hyvä. Ruvetaan miettimään siinä että minkälainen fiilis siellä on yleisöllä ja mitä hän on tehnyt tänään, minkälaisia esityksiä on kuullut. Yksi hyvä tapa on myös se, että keskitytään ihan johonkin muuhun asiaan. Ei ollenkaan siihen tilanteeseen. Laske vaikka noita pistorasioita. Yritä löytää kaikki pistorasiat, mitä siellä on siellä huoneessa, ja keskityt siihen. 15. Ja silloin sä hups oletkin keskittynyt johonkin ihan muuhun asiaan kuin itseesi, niin silloin se esiintyminen menee paljon paremmin. Well, there it is. I still feel a little self-conscious at times. But by concentrating on others, by doing my best to make the whole situation easier, I overcome my own self-consciousness. It helps me enjoy being with people. And I think it helps people enjoy being with me. It could help you too, couldn't it? Thank you.